Moi! Oikein hyvää päivää teille kaikille katsojille. Mun nimi on Diamond, mutta kanavan nimi Diamond Pet Shop. Joo. Eli LPS Randomin piirustuskilpailuun piirustus. Ja jos nyt katsot tämän videon LPS Hattara koira, niin mulla on sulla asia. Älä soitakaan mulle. Älä soita mulle. Älä siis varmaan soita mulle. Nyt en mä ole vastaamassa. Mutta nyt mä näytän sen. Siis mä otin vaan Googlesta malleja siitä nyt. No niin, mä näytän sen. Se on siis kuviomäykkä. Kuviomäykkä. 5/5. Tää on ihan sairaan hyvä. Tästä kesti ihan sairaan kauan, kun katsokaa nyt, miten iso se on. Arvatkaa, oliko arvittava värittää tää ruskea kohta. Ja arvatkaa, kestikö kauan näissä silmissä. No kesti. Katsokaa niitä. Tää on ihan sairaan ihana. Mä joskus teen varmaan piirustusvideon, mutta ei varmaan tuu näin hienoa olemaan, koska mä en ota sit mistään silloin mallia. 5/5. Otas kuviomäykkää ja sori jos mä säätelen. Mut kun mulla on niin paljon sylkeä suussa aina. Ihana mäykkä. Tuolla on 2 tossua ja 2 tossua. Siis jos tää ei voita, niin oh my gosh. Mut mä en halua mitään palkintoa. Tilatkaa ihmeessä LPS Random ja LPS Hattara-koira. Ja tilatkaa myös ihmeessä tämä video, jos tykkäsitte. Tai no, tilatkaa se. Mut eiköhän tässä ollut kaikki. Odottakaa. Kamera on vähän huonosti. Ja eiköhän tässä ollut kaikki. Katsokaa mulla korviksi. Ja mulla on enemmänkin petsien korviksi. Mut mä en käytä niitä kuin vaan pari. Eli tässä nyt oli kaikki videon jutut. Mutta se olisi ensi videoon. Moikka!